on siellä ääni. No erinomaista. Ajatteliko se tuo päävirra katkaisee tosta kamerasta. Se on katkaissut myös yhteyden tähän mikrofoniin ja mulla on ollut sen kanssa kyllä vähän pelaamista. Koska nyt oltiin vähän pidemmillä reisuilla. Ei viittinyt ihan koko matkaa pitää näitä vempeleitä päällä, kun suoraa tietä ajettiin pitkä matkaa, niin mä sit katkaisin tietysti virra tosta välillä tosta kamerasta ja eipä se yhteys tähän mikrofoniin palautunut automaattisesti, vaan se oli sit sitä räpeltämistä, että haepa sieltä taas Bluetooth-yhteys. Mä en tiedä millainen ammattilaissankarit tekee oikein näitten kanssa, kun niillä on niin hienoja videoita, että tuntuu, että niillä ei ole mitään ongelmia tämän kanssa. Meikäläisellä on, no ikä on tullut vähän lisää ja mulla ei toi ilmeisesti ei riitä toi enää vanha miehen älli näihin laitteisiin, että millainen näitä oikeasti pitäisi käyttää, mut niin se nyt vaan on ollut, että vaikka mä oon mitä koittanut vempuloida, niin jos mä virra katkaisen tosta kamerasta, niin uudestaan on haettava myös tää yhteys ja se ei automaattisesti ole palautunut. No joo, katsotaan millainen nyt sit tapahtuu, kun mä pääsen tohon suoralla tiellä Mäntyluotoon, niin mä katkaisen tää yhteyden, mä viittin sitä suoraan Mäntyluodon tietä, niin no mä viittin sitä filmata, mä laitan sit uudestaan päällä, kun tullaan lähemmäksi ton kalloon. Mulla on tää kyllä kertaalleen jo purkitettu itse asiassa. Enkä muista kyllä äänitinkö myös samalla, mutta katsotaan, silloin ei ollut kahvilat auki ja niin päin pois, että se oli tuo. Mut nyt pitäis olla. Vai oliko se sit niin, että tääkin aukeaa kello 11? En muista sit. No sen nähdään sitten. Sitten juori ensimmäisessä paikassa kahvia. Mä en oo toki aamukahvia vielä hörppässy, että siellä on joo. Niin, et kyllä kahvihammas vähän kolottaa, mutta katsotaan nyt jaksaisiko periaatteessa, kun kummassakin on juonut, mä olen laitakaris juonut ja se oli vähän pulloakin. Niin jos jaksasin kämpä kaffetulvalasti, niin ottais siellä vasta kaffet. Se aukes kumpikin 10. Tää vaan olisi ollut sillä tää kallo, että on niinku 11 eteenpäin auki sitten. Se on niinku, no eipä se haittaa. No niin, tässä on vielä Ullasooritiet ja näitä Vinnovan rakennuksia. Tässä on Vinnovan eri alakoulutuksia, joissa on tullut itsekin vietettyä erinäisiä aikoja, pidempiä ja lyhkäisempiä. Tässä on metalliosasto vasemmalle, en tiedä näkyykö, se näkyy ainakin tuolta aikaisemmin jo. Tuolla laajakulma kerran on. Joo, siinä on tullut hitsaatua ja käyty tai hitsausala koulutuksia. Ja mut no nyt muista vain ei. Mä luulen, että mun osaltani on koulutukset ja kurssitukset nyt käyty, kun toi eläke 1.6. alkoi. Ja töistä en mene takaamaan. Olen vähän niinku lupautunutkin vähän niinku viimeiseen komennukseen liittyen, että jos se poikii jotain lisäreissua, niin minähän voin olla hyvinkin käytettävissä, koska tää kesä oli tarkoitettu sellaiseksi ja niin se on nyt mennytkin. Mä tein nyt just sit mitä huvittaa. Vaimo on taimaalainen ja hän on ollut nyt sitten koko mun komennusaikani Taimaassa. Ja mä sanoin, että ehkä on hyvä, jos olisi vielä tämä kesänkin, että mä tulen syksyllä sit itse myös Taimaahan ja vietetään talvi siellä ja sitten tullaan seuraavaksi kesäksi taas tänne molemmat. No, että ei tarvi sitten, kun mä haluan kuitenkin ajella täällä mopedilla ja
ehkä pelat vähän golfiikin, ei tarvitse olla päivisin sit yksin. Ja Taimaassa on sitä perhettä ja tuttavia, niin aika kuluu siellä vähän mukavemmin, vaikka mitä tuossa on ollut yhteydessä, niin ei siellä käynyt niin kauhean hääviä ollut. Ensinnäkin, että sukulaisia on kuollut siellä ihan rutosti, hänellä on ollut hautajaisia. Ei ihan hurjasti ja melkein joka viikko on joku hautaapanjaiset. Ja toi kaikki, no ne ei ole kaikki tietysti lähisukulaisia, että siellä on täältä ketään tulee. No nyt viimeksi meni pikkutietoa Pihlava kautta, missä mulla syntyisi. Ja nytten niin loikas taas tätä pikatietä pitkin. Täällä on stop-merkit ja otetaan tossa sellainen mittari näyttää nollaa, silloin saa mennä. Nokka-akselit vaihdettiin. Kone on vielä säätämäti. Mutta kyllä täytyy sanoa, että luonne muuttu. Laitoin alhaalta vääntävät Fowlingin nokka-akselit ja kirppasihan se vähän, mutta tuntuu, että kyllä kone on nyt ihan erilainen. Jes, eli nyt tultiin tähän pikatielle ja tätä on vajaa 20 kilometriä sitten Kalloon. Mä luulen, että mä pistän tosta vähäksi aikaa tai kamerat sydämi pimeäksi, niin palataan siellä lähempään. Sit kun mä alkaa näkää purjeveneitä, niin mä painelen on-nappulaa uudestaan, se on näkemiin. Melkeinpä sitten onkin se Merikallo. Ja tosiaan nähtäväksi jää, onko kahvila auki, saako sieltä mitään. No vähän kyllä jo mieli tekisi sitä kahvia, mutta ja Luvia laitakariikin on pikkusen mutkonen tie, siinä saattaa kyllä heriä tekemään niin paljon mieltä kaffet, että sitä ei oikeastaan siedä, vaan sit olisi juotava siellä. Ja sitten jäisi kämppä taas väliin, missä mä en ole koskaan aikaisemmin pysynyt, enkä juonut tietysti se paremmin kahviakaan. Ja se olisi nyt vähän niin kuin tarkoitus. Sitten toisaalta, jos tää sattuisi olemaan auki, niin voisi sitä tässä hörpät kaffeet ja sitten kämppäkaffe tuolla. Vaihtoehtoja on. Eikä se vatta nyt rikkimään, jos tunnin välein juo kaffeet. Jättäis vaikka pullan pois. Mutta pullavasti ja kämppäkaffe tuolla, siinä saattaisi olla ajatusta. Nimittäin ei toi pelkkä kahvi mua ei niin kauheasti kiehdo. Tää on niinku Mukulasta asti, kun kaffeeta opetettiin juomaan. Sitä nimittäin opetettiin juomaan pullamussu. Eli sitä voi sanoa, että sitä on niin sanottu pullamussu sukupolveen. No ainakin mä en tiedä, kuuluuko se karjalaisiin tapoihin vai jonnekin muuallakin, kun vanhemmat oli karjalaisia. Perhe joi kaffeet, niin sit kaffeet juotiin. Ja mullakin laitettiin semmosen, tuskin edes muistan, niin siellä oli ensin pullaa, sit kaffe päällä vähän kermaa ja sit sokeria vielä siihen pintaan ja lusikalla naamaa, niin no jo ihme, jollei kahvia opi juomaan. Kyllä sit ja hyvin se tehos. Hyvin se tehos. No, mut mulla jäi sit se pulla myös siihen, että mä tykkäisin joka kaffeella vähän mutustella. Joko leipä tai kahvi. Täällä on ulkoilutta koirien niin sanotusti uimapaikka. Tässä on välillä jonoa aika helkutista. Käsittääkseni mä joskus muutama vuosi sitten niin kävin kävelemässä tuossa rannassa. Meni tosta polkuun, mitä noi koirien ulkoiluttajat kävelee tuossa. Ja mun mielestä siellä oli jonkunnäköinen myymäläkin.
eli baarin Tapanen. Sieltä en muista kyllä yhtään mitä. Siis silloin se ei ollut auki kyllä kun mä kävin, mutta että mä näin semmosen koju sieltä. Joo, elikäs nyt tullaan sitten Kalloon. Jokos tämä oli Kallon tie? Luulisi oleva. Ei tästä tie enää tää miksikään muutu muuta kuin vähän kapenee. Eikä paljon sitäkään. Kerrostelut loppu nyt. Ja täytyy sanoa näistä laitimmaisista taloista, mikä tässä on lähempänä merta, niin ei oo hullummat näköalat. Ja sitten tää on niin kaukana kaikesta, että täällä on ollut vähän niinku edullisia noi kämpät ja mä sanoin, että sinne kun laittais ton noin penthouseen yläkertaa itselleen kämpä kuntoon, niin olisi siinä aamumaisemat ja miksei iltamaisematkin. Vasemmalle jäi, ei nyt näy, se on takaviistos, niin uimaranta ja olipa siellä jo ihmisiäkin. Pahkakos se siinä taisi olla. Ja Joutsen. Ja nyt näytti kyllä semmoista naamaa tuo, että ei ollut oikein tyytyväinen minun nopeuteeni. En tiedä mikä tää nopeusrajoitus mahtaa olla. En huomannut tuossa kattoo, mutta 40 oli selvästi liikaa. Siellä oli semmonen punainen valonaama, millä oli turpa ihan rullalla. No sit se hiukan siitä parani, kun pudotti 30. Ja sitten tässä on noit helkutin hidasteita, niin mä taidan tehdä tästä näin jollain, ja tätä on ihan umpea laitettu, niin mä vähän oikaisen tästä katsellaan veneitä. Veneitä vähän se joo. Samalla niin pääsee väistelee noin töystyt. Mitä niitä turhaa hypyttää täällä kyllä muutenkin näköjään täällä. Sitten töyssyy nyt ei oikein sillai siististi pääsen. En viitti tuolta nurmikon kautta vetää, niin mennään ihan rauhallisesti oikeata reittiä. Kohta se nähdään, onko täällä mitään elämää. Täällä on kyllä täällä semmoista aikaa tuskin onko, etteikö täällä joku olisi kattelemassa maisemia. Hei, joku ihan niinku näyttäisi, että siellä joku istuksiikin, mutta ei tää kyllä mikään auki ole. Ei täällä kyllä mikään auki ole, kyllä mä sit oikein muistin, että 11 vasta taitaa olla. Että kyllä pojat on kyllä tullut jo tänne. Että kai mä tässä nyt pienen pysäyksen sit kuitenkin teen. Etten lähde ihan suoraan sinne laitakariin. Laitakariin noin. Noin. Joo, käydään katsomassa toi ranta, kun tän asti tultiin. No niin. En viitti heittää tämän takia kypärää pois, mutta ja siellä ketään istunutkaan itse asiassa, siellä oli vain maskotti. Maskotti siellä oli ja sit katsomaan tarkempaa mihin tässä astuksi.
Joo, enpä mä näe tuosta takanäytöstä taas mitään aurinkolasit päässä. Niin toimii polaroidut lasit, ettei mitään näe. Niin. Jos ajattelee, että tätä tuolta kerrostaloikkunasta kattelis, niin ei tää nyt ihan pöliältä tietysti näyttäisi. Ja aurinkolasit pois, niin näkee jotain. Meillä on tiiraperhe. Tiiraperhe kivellä, en tiedä kuinka hyvin näkyy. Siinä on. No kyllä poikaset aika isoja. Mut kyllä ne ilmeisesti vielä vähän huutaa, että jos joku viittis tuoda vähän kalaa, niin mut lentokykyisiä ne kyllä ovat jo. Saisiko niitä? Onko tää näin, että tää ei kesken kaiken pysty zoomailemaan? Joo. 2 kertaa taitaa olla maksimit, joo. Juu, no ton verran sai lähemmäksi. Tap and hold sano. Joo, laitetaan nyt vaan. Minun mielestä se ei tykännyt ilmeisesti, että mä seison tässä. Tultiin vähän niinku häirittämään. Oon mä niitä kyllä käynyt isokamerankin kanssa kuvailemassa, eikä ne nyt niin. Ja poikaset on ollut silloin tosi pieniä. Niin ei ne kyllä minusta ole välittänyt, jos ei ne tykännyt kyppären mallista. On taas vähän, joka heiluu. On se vähän. Ja nämä, jotka uskoo tähän litteiseen maahan, niin ne ei tykkää kyllä yhtään näistä. Kattokaa tätä, kuin kaareva tää maapallo oikeastaan. Ai juu, ei ollutkaan. Meni vähän toiseen suuntaan. Mut jos pidetään tässä ihan keskellä näyttöä toi horisontti, niin suoraltahan se näyttää. Joo, taisi ne oikein solperana sentäs. Tää mikä pallo olekka. Ei maapallo mikään pallo olekaan, se on pizzakakku. Jeesus. No niin. Ei kai se ole. Lähtee kattoo sitä laitakaria. Ja kyllä tää tosiaan niin koko ajan tulee autoa ja lähtee poiskin. Tätä kertoo siitä, että eipä sitten poliissa paljon muuta näkemistä olekaan. Jep. Autoa tulee, mutta kahvilan luvut ei valitettavasti ole auki, niin en saanut niitä ensimmäisiä aamukahaita tässä, mutta minäpä täräytän kamera kiinni tuonne
pyörää ja lähdetään jatkaa matkaa ja katsotaan, eikö se kahvikki sieltä vielä löydy. Se on taas moro vähän